Luku 6. Ikää 10 vuotta. Pojat olivat ensi hetkestä asti oma yksikkönsä. Conrad oli joukon johtaja. Hänen sanansa oli laki. Steven oli hänen adjutanttinsa ja Jeremiah vastasi viitteestä. Heti ensimmäisenä iltana Conrad ilmoitti, että pojat nukkuisivat makuupusseissa hiekkarannalla ja sytyttäisivät nuotion. Hän oli partiolainen ja tiesi kaiken leirielämästä. Seurasin heidän valmistelujaan kateellisena. Aivan erityisesti panin merkille keksit ja vaatokarkit, jotka he pakkasivat mukaansa. Älkää viekö koko laatikkoa, halusin sanoa. En kuitenkaan puhunut mitään. Se ei olisi ollut soveliasta. Emmehän olleet edes kotonani. Muista ottaa taskulamppu, Steven, Conrad komensi. Steven nyökkäsi kiireesti. En ollut koskaan aiemmin nähnyt hänen tottelevan käskyjä. Hän palvoi Conradia, joka oli häntä 8 kuukautta vanhempi, niin oli aina ollut. Kaikilla oli täällä joku, paitsi minulla. Olisin tahtonut olla kotona isän kanssa, tehdä jäätelöannoksia ja syödä niitä olohuoneen lattialla. Älä unohda pelikortteja, Jeremiah, Conrad lisäsi kääriessään makuupussia rullalle. Jeremiah veti käden otsalleen ja hyppeli pari tanssiaskelta, mikä sai minut kikattamaan. Käskystä, herra kapteeni. Hän kääntyi katsomaan minua sohvalla ja sanoi, Conrad on samanlainen komentelija kuin isämme. Älä suotta kuvittele, että häntä tarvitsisi totella. Se, että Jeremiah oli puhunut minulle, sai minut rohkaistumaan. Saanko tulla mukaan, kysyin. Steven sanoi heti, tämä on kunnian juttu. Vai mitä Con? Conrad epäröi. Sori Belly, hän sanoi ja näytti sekunnin ajan olevan aidosti pahoillaan. Tai ehkä jopa 2 sekuntia. Sitten hän jatkoi makuupussinsa käärimistä. Pyörähdin TV:tä kohti ja käänsin heille selkäni. Ei se mitään, en olisi oikeasti halunnutkaan. Oi, varokaa, peliä itkettää, Steven ihkui riemuissaan. Jeremiahille ja Conradille hän sanoi, hän itkee aina, kun ei saa tahtoaan läpi. Se tehoaa isän joka kerta. Pää kiinni, Steven. Karjuin. Pelkäsin, että alkaisin oikeasti itkeä. En todellakaan tahtonut paljastua itkupilliksi heti ensimmäisenä iltana. Silloin en koskaan pääsisi poikien mukaan. Peli alkaa itkeä, Steven rallatti. Sitten hän ja Jeremiah alkoivat tanssahdella yhdessä. Antakaa hänen olla, Conrad sanoi. Steven seisahtui. Mitä? Hän kysyi hämillään. Olette tosi lapsellisia, Conrad sanoi ja pudisti päätään. Katselin, kun ne keräsivät varusteensa ja valmistautuivat lähtöön. Pian menettäisin tilaisuuteni päästä retkelle ja osaksi joukkoa. Jos ette ota minua mukaan, kerron äidille, Steven, sanoi kiireesti. Stevenin kasvot vääntyivät. Et kuitenkaan kerro. Äiti inhoaa kantelupukkeja. Se oli totta. Äiti ei pitänyt siitä, että valitin tällaisista asioista. Hän sanoisi vain Stevenin kaipaavan omaa aikaa ja että pääsisin mukaan ensi kerralla ja että minulla olisi kuitenkin hauskempaa huvilalla hänen ja Pekin kanssa. Vajosin sohvalle kädet puuskassa. Tilaisuuteni oli mennyt. Nyt olin pelkkä kanteleva pikkuvauva. Ulos lähtiessään Jeremiah kääntyi vielä ympäri ja esitti minulle pienen tanssin. Enkä voinut olla nauramatta. Hyvää yötä, Belly, Conrad huikkasi veljensä olan yli. Ja silloin se tapahtui. Olin rakastunut. Luku 7. Kesti aikansa ennen kuin ymmärsin heidän perheellään olevan enemmän rahaa kuin meillä. Rantahuvilla ei ollut mikään luksustalo. Se oli aivan perinteinen merenrantamökki, eletyn oloinen ja viihtyisä. Siellä oli kulahtaneella raitakankaalla verhoiltuja sohvia ja narisevat nojatuoli, josta me lapset aina tappelimme.
Seiniä peitti halkeileva valkoinen maali ja puulattia oli auringon haalistama. Mutta talo oli iso, tarpeeksi tilava meille kaikille ja vaikka muutamalle vieraalle. Sitä oli laajennettu vuosia sitten. Yhdessä päässä oli äitini huone, Susannain ja herra Fisherin huone sekä tyhjä vierashuone. Toisessa päässä oli minun huoneeni, toinen vierashuone ja poikien huone. He tapasivat asua kaikki yhdessä, mistä olin kateellinen. Huoneessa oli ennen kerrossänky ja yksi tavallinen vuode, ja minusta oli kurjaa joutua nukkumaan yksin. Kun kuulin heidän hiittelevän ja kuiskivan seinän takana läpi yön. Joskus sain pojalta luvan nukkua heidän huoneessaan, jos heillä oli jokin poikkeuksellisen kammottava kauhutarina, jolle he halusivat säikytellä minua. Olin erinomainen yleisö, kiljuin aina oikeassa kohdissa. Kun vartuimme, pojat halusivat omat huoneet. Steven muutti siihen päähän taloa, jossa vanhempamme asuivat, ja Jeremiah ja Conrad ottivat huoneet minun päädystäni. Yhteinen kylpyhuone meillä oli ollut alusta asti. Se oli meidän päädyssämme. Äidilläni oli oma. Ja Susannain kylpyhuone oli yhteydessä hänen makuuhuoneeseensa. Pesualtaita oli 2. Toinen Jeremiahille ja Conradille, toinen Stevenille ja minulle. Kun olimme pieniä, pojat eivät koskaan laskeneet WC-istuinta alas, eikä se onnistunut heiltä vieläkään. Muistin siitä aina olevani erilainen, etten kuulunut heidän joukkoonsa. Pieniä muutoksia oli kuitenkin tapahtunut. Ennen kylpyhuone oli heidän jäljeltään aina märkä, joko vesisodan tai silkan huolimattomuuden takia. Nykyään pesuallas oli täynnä pieniä karvanpätkiä heidän ajettuaan partansa. Pesupöytä oli tupaten täynnä heidän deodoranttejaan, partavaahtojaan ja hajuvesiään. Heillä oli enemmän hajuvesiä kuin minulla. Ainoan pinkin ranskalaisen pulloni sain isältä joululahjaksi, kun olin 13. Se tuoksui vaniljalta, paahdetulta sokerilta ja sitruunalta. Isän jatko-opiskelijatyttöystävä oli kaiketi valinnut sen. Isä tuskin olisi osannut ostaa sitä itse. En jättänyt hajuvettäni kylpyhuoneeseen poikien pullojen sekaan. Säilytän sitä huoneessani lipaston päällä. Enkä sitä paitsi käyttänyt sitä koskaan. En tiennyt, miksi olin edes ottanut sen mukaani. Luku 8. Päivällisen jälkeen jäin sohvalle alakertaan ja Conrad jäi myös. Hän istui minua vastapäätä ja otti sointuja kitarastaan pääpainuksessa. Sinulla on kuulemma tyttöystävä, sanoin. Minulle sanottiin, että olette ihan vakavissanne. Velipoika ei osaa pitää suutaan kiinni. Suunnilleen kuukautta ennen Cousinsiin lähtöämme Jeremiah soitti Stevenille ja puhuivat pitkään. Ja piileskelin Stevenin huoneen oven takana kuuntelemassa salaa. Steven ei juuri puhunut, mutta keskustelu vaikutti vakavalta. Ryntäsin huoneeseen tivaamaan, mistä he olivat jutelleet, ja Steven nimitti minua uteliaaksi pikkukyyläksi. Lopulta hän paljasti, että Conradilla oli tyttöystävä. No, millainen hän on? En katsonut Conradiin, kun kysyin sitä. Pelkäsin hänen huomaavan, kuinka paljon asia minulle
soitin pianoa, leikkasin kynteni aina lyhyiksi ja lopetettuanikin olin pitänyt ne lyhyinä, koska olin tottunut siihen. Conrad laski kitaran sylistään ja tuijotti synkkänä kaukaisuuteen. Hän sanoi minun muuttuneen. No, muutuitko sitten? En tiedä. Kaikki muuttuvat. Sinäkin olet muuttunut. Miten minä muka olen muuttunut? Hän kohotti olkapäitään ja tarttui taas kitaraansa. Kuten sanoin, kaikki muuttuvat. Conrad aloitti kitaran soiton yläkoulussa. Minua ärsytti, kun hän soitti kitaraa. Hän vain istui tapailemassa sointoja, puoliksi läsnä ja puoliksi jossain muualla. Hän hyräili itsekseen ja oli muissa maailmoissa. Me muut katselimme TVtä tai pelasimme korttia, ja hän vain rämpytti kitaraansa. Tai meni huoneeseensa harjoittelemaan. En edes tiennyt, mitä varten hän harjoitteli. Tiesin vain, että se eristi hänet meistä muista. Kuuntele tätä, hän sanoi kerran. Otti toisen kuulokkeen korvastaan ja ojensi sen minulle. Päämme koskettivat. Mahtavaa, vai mitä? Tämä oli Pearl Jam. Conrad oli niin onnellinen ja lumoutunut kuin yhteen olisi hänen oma löytönsä. En tuntenut Pearl Jamia, mutta juuri sillä hetkellä kappale oli paras, jonka olin koskaan kuullut. Kävin ostamassa albumin Ten ja soitin sitä tauotta. Kun sen 5. raita Black alkoi soida, tunsin palavani siihen samaan hetkeen. Kun kesä loppui ja palasin kotiin, kävin musiikkiliikkeessä ostamassa nuotit ja opettelin soittamaan kappaleen pianolla. Kuvittelin joskus vielä säästäväni Conradia. Meistähän voisi tulla vaikka bändi. Haave oli naurettava, eikä rantauvillalla edes ollut pianoa. Susanna olisi ostanut sellaisen, jotta voisin harjoitella, mutta äiti ei suostunut siihen. Luku 9. Jos en saanut unta yöllä, tapasin hiipiä alakertaan ja mennä altaaseen uimaan. Uin allasta päästä päähän niin kauan kuin jaksoin. Kun sitten palasin sänkyyn, lihakseni tuntuivat miellyttävän väsyneiltä, mutta myös jotenkin hytistyttävän rennoilta. Vedestä noustuani minusta oli ihanaa kääriytyä Susannahin lainaamaan ruiskaunokin siniseen kylpypyykkeeseen. En ollut kuullutkaan kylpypyykkeestä ennen kuin sain sellaisen Susannahilta. Sitten hipsin takaisin yläkertaan ja nukahdin tukkamärkänä. Uinin jälkeen nukkuu todella hyvin. Sellaista tunnetta ei ole toista. 2 kesää sitten Susanna tapasi minut yöuinnilta ja toisinaan hän ui kanssani. Kauan matkaa pinnan alla ja tunsin kuinka hän sukelsi veteen ja alkoi uida altaan toisella puolella. Emme jutelleet, uimme vain, mutta hänen seuransa tuntui mukavalta. Ne olivat ainoita kertoja sinä kesänä, kun näin hänet ilman perukkia. Susanna käytti siihen aikaan aina perukkia kemoterapiansa takia. Kukaan ei koskaan nähnyt häntä ilman sitä, ei edes äiti. Susannalla oli ollut aivan ihanat hiukset, pitkät, toffeen väriset, pehmeät kuin hattara. Perukki ei ollut puoliksikaan niin kaunis, vaikka se oli tehty aidoista hiuksista, ja oli hienoin, mitä rahalla sai. Kun kemoterapia loppui ja hänen omat hiuksensa kasvoivat takaisin, hän leikkasi ne lyhyiksi leukansa tasolle. Tukka oli sievä, mutta ei entisenlainen. Nykyään ei voisi arvata, millainen hän oli ennen, kun hänen hiuksensa olivat pitkät kuin teinitytöllä, kuin minulla. Tänä ensimmäisenä kesäyönä en saanut unta. Minulta kesti aina päivä tai pari totutella taas sänkyyni, vaikka olin nukkunut siinä melkein kaikki elämäni kesät.
Pysyttelin leukaani asti veden alla. Olin yhtäkkiä kovin tietoinen liian pienestä uimapuvustani. En mitenkään voisi nousta altaasta niin kauan kuin hän oli paikalla. Koska sinä olet alkanut polttaa, kysyin syyttävästi. Ja mitä edes teet täällä? Kumpaa kysymykseen vastaan ensin. Hänen kasvoillaan oli se huvittunut, ylimielinen Conrad-ilme, joka sai sappeni kiehumaan. Uin laitaan ja nojasin käsivarteni altaan reunaan. Jälkimmäiseen. En saanut unta ja lähdin kävelyllä, hän sanoi ja kohotti olkapäitään. Hän valehteli. Hän oli tullut ulos vain päästäkseen tupakalle. Mistä tiesit, että olen täällä? Tivasin. Käyt täällä uimassa harvaisen yöpeli. Kai minä nyt sen tiedän. Hän imi savukettaan. Tiesikö hän yöuinneistani? Luulen niiden olleen suuri salaisuus, jonka vain minä ja Susanna jaoimme. Mietin kuinka pitkään hän oli ollut niistä perillä. Mietin, tiesivätkö muutkin. En käsittänyt, miksi sillä olisi väliä, mutta siltä minusta vain tuntui. Minulle sillä oli väliä. Okei, hyvä on. Entä milloin rupesit polttamaan? En muista. Viime vuonna kai. Hän oli ylimalkainen aivan tarkoituksella. Se oli raivostuttavaa. No, se ei ole viisasta. Sinun pitää lopettaa heti. Oletko riippuvainen? Hän naurahti. En. Lopeta sitten. Pystyt kyllä siihen, jos vain päätät. Tiesin hänen pystyvän mihin vain, jos hän vain päättäisi. En tiedä haluanko. Kyllä sinun pitää, Conrad. Tupakointi on hirveän epäterveellistä. Mitä annat, jos lopetan? Hän kysyi kiusoittelevasti. Hän piteli savuketta koolla oluttölkinsä yläpuolella. Yhtäkkiä ilma tuntui erilaiselta. Se tuntui latautuneelta, sähköiseltä, aivan kuin minun olisi iskenyt salama. Irrotin otteeni altaan reunasta ja potkaisin itseni liikkeelle kauemmas hänestä. Hiljaisuus kesti ikuisuuden. En mitään, sanoin viimein. Sinun pitää lopettaa itsesi vuoksi. Olet oikeassa, hän sanoi, ja hetki oli ohi. Hän nousi ja tuppasi savukkeen tölkin kanteen. Hyvää yötä, peli. Älä viivy liian myöhään. Yöllä voi olla liikkeellä kaikenlaisia hirviöitä. Kaikki tuntui taas tavalliselta. Loiskutin vettä hänen jaloilleen, kun hän käveli pois. Pää kiinni, tokaisin hänen peräänsä. Kauan sitten Conrad, Jeremiah ja Steven olivat uskotelleet minulle, että seudulla vaani murhaaja, joka jahtasi pulskia pikkutyttöjä, joilla oli ruskea tukka ja siniharmaat silmät. Odota, aiotko lopettaa vai et? Huusin. Hän ei vastannut. Hän vain nauroi. Tiesin sen siitä, miten hänen hartiansa hytkyivät, kun hän sulki portin. Hänen mentyään vajosin takaisin veteen ja kelluin. Tunsin sydämeni jyskytyksen korvissani. Se nakutti pam, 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 kuin metronomi. Conrad,